Ne puhuu jostain isosta myrskystä. Niin omituista. No niin omituista tietenkin, koska asialla on jonkinlainen nämä Tornadus, Larnarus ja Tunnorus ovat asialla. No niin, kuka teissä lapsista meni heittämään sinne pyhättöön roskia? Vastatkaa nyt, tai video ei ala. Se oli vitsi. Arskapeliksi 7 tässä, tervetuloa takaisin Pokemon Black Randomizer Combo-lokkehausteen pari. Viime kerralla voitettiin Gym Leaderi Drayden, tai oikeastaan Esteban. Hän oli samalla ensimmäinen salijohtaja ja samalla viimeinen, joka testasi meitä. Nyt meillä on uusi Pokemon täällä korvaamassa Arkkia, joka menehtyy sitten tuossa salissa. Viimeistä Pokemonin vasta eli Jirachia vastaan. Meillä on nyt uusi Pokemon tää Frostpalm, eli jäätynyt palmu. Gentle Naturella Ice Bug-tyypin Pokemon. Motor Drive Ability, sillä on hyvä spesatakki ja kohtalaiset defutkin ja hyvä speedi. Aurora Beam, Psychicki, Vacuum Wave ja Dark Void löytyy setistä. Muilla iskusetti ei muuttunut, mutta Ritlöy oppi Aeroslashin päälle surfiin, eli siitä tuli meidän surfei. Nyt on asiat korjattu, nyt voimme mennä eteenpäin routelle 10. Rote 10 ei missään muissa peleissä kuin tässä Blackissa ja Whiteissa, koska Black 2, White 2, tänne ei ole pääsyä. Tälle routelle. Eli tämä on vain Black ja White eksklusiivinen. Tämä eksklusiivinen paikka. Pitäis, muistaakseni tässä on muitakin paikkoja, mitkä on Black ja White eksklusiivisia, että tää on niistä aina, ainakin Victor Road on, koska Victor Roadista se alkupääty on vaan poistettu ja sit se loppupää. Black 2 White 2 oli ihan toinen reitti, mutta se päättyi samaan kohtaan kuin Blackissa Whiteissa. Eli päästiin siitä polkua pitki sinne Victorin liigaan siis. Oo, hyvää juomista. Ritlöy ei saa kovin hyvää experienssiä. Ja me saadaan savupallo, jolla me voimme karata. There is no end to mastering Pokemon battles. Niin. Eihän siellä ole olemassa mitään ylivoimasta tiimiä, jolla voittaa kaikkia. Niin, legendaarisia täydet tiimit voittaa kaikki. Ei, ootte väärässä. You are wrong. Karkki oli sen verran, että saatiin jokainen levelille Bolt Strike. Nyt sattuu. Nimittäin, siis karkki oli tarpeeksi, että saatiin Frostpalmille levelit. Mulla oli Leafstone, niin mä sain mun Executinista tehtyä sitten kyseisen boksun, niin sain Frostpalmin oikeastaan tiimiin, ja nyt ensimmäistä kertaa elämässä varmaan käytän Executoria. Oon mä kyllä napannut sellaisen, muistaakseni jossain randomizerissa, mutta siis en oo käyttänyt. Kyllä minä olen muualla käyttänyt siitä Executoria, mutta siis en niin kuin tässä erässä läpipeluissa vielä. Mutta kyllä Executori tulee vielä päivä, jolloin sitä käytetään uudestaankin. En voi tiedä milloin. Kuinka monta surfia me käytettiin, että se kuoli yksi? Bolt Strike on se varmaan se ainoa hyökkäys, millä se saa vahinkoa aikaiseksi. Mutta koska meillä on Ghost Dragon, niin me imaisemme kaiken ja paralyysitkin. Sinne meni Charmeleon. Sieltä tulee nyt Jirachi. Onks sun pakko tulla kummittelemaan meille? Se viime kerralla tapatti Arki, nyt se tulee takaisin. Jirachi on nyt suuri syöpä, joka haluamme nyt karkoittaa keskuudestamme Discharilla. Sä olet resistaava sähköön. Oletko sinä dragoni? Moskaste dragon type. Mutta mehän näemme sen katsomalla, kun viilämme Earthslashin. Onko se olla Crash-tyyppiäkin? Ei se ole sitäkään. Se resistaa sähköä ja onko se heikko maalle?
Apua. No. Apua. Hiivatti soikoo. Hakchorit lepari ensimmäinen hiilaus esine rautakympillä. Oi Jeesus, ei tällaista. Ei tämmöstä saa tapahtuu. Ei saa tällaisia surkeita sattumuksia saa sattua täällä. Nyt minä teen Psystrike ja katson, paljon se tekee. Ne ei tee paljon, mut riittää ainakin tappamiseen. It is enough to kill Jirachi. Koska se ei voi vapautua Aproarista ekan vuoron jälkeen. Vähintään pakko jatkaa 2 tai 3 vuoroa Aproarin käyttöä. Technician Sonia hävisi minulle. Ja nyt äkkiä sentriin. Palaamme pian. Mapoo! Pois. Noin. Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. On täällä nyt pakko jotain olla. Dowsin masiini. Onko olemassa? Kato, olihan siinä jotain kivaa. Stardustia. Tähti Tomua. Taivalassa vetää niin paljon näitä... Mitä nää on nämä... Tämä tähdenlennot, meteorit tuolla taivaalla, niin sieltä tulee Stardustia. Olen selvinnyt kaikista kovista taistoista, en häviä. Minä luulen, että minä voitan, kuule. Jos sinä luulet, että sinä häviät. Sitten mä luulen, että kyllä mä voitan. Ei taas! Charmeleon! It's all over again. Surffi tehoaa sinuun enemmän kuin mikään muu. Me koettiin jo Bolt Strikeri. Äsken. Ei me nyt voida 2 kertaa samaa ottaa. Kahdelta samalta boksulta ottaa turpaan. Tosiaankin tämän jakson tarkoituksena on päästä rautakymppi loppuun ja viedä rivaalit. Herrasmiehet piästä viimeistä kertaa. Jotta heitä ei tarvitse sitten enempää haastella. Ensi jaksossa me latellaan sitten Victory Roadia, eli voittajien tietä. Todennäköisesti se jakso tulee olemaan 2-osainen, koska... Ja 2-jaksoinen Victory Road, koska... Liian pitkäksi meni tuo V2-senkin 3 osaan, niin... Eiköhän me nyt sitten pistetä se Victory Road sitten puoliksi. Mä en edes muista, kuin pitkä se on, mutta kyllä mä tuun tutkimaan jokaisen kolon ja reijän ja kiven alta... kaikki asiat, että saadaan varmasti jotain hyviä esineitäkin sieltä tonne liikaa asti. Tosiaankin Frostball on meidän uusi jäsen, ja katsotaan pärjätäänkö me sillä tällä joukkoilla, mikä nyt on. Tärkeän Yamirotin menetys oli se suuri murheen kryyni, mutta sattuuhan se autoakeekin tähän Riddleyhin, mutta ei Riddleytä kiinnosta tuollaiset pienen simpukan raivoamiset, että et saa koskaan minun simpukkoihini. Sä olet itse simpukka, älä koski simpukkaveljiini. Käy huonosti. Inverse-taktiikalla olemme kokeilleet ja kokeilemme vastakin. Sumupallo naamaan. Teki vähän, mutta... Hyväksyttäneen. Se oli resistattu hitti. Oletko sinä drakoni? Sinä olet crash-tyyppiä, koska... Vesi resistaisi vettä. Jos tämä ei resistaa, niin sit se on vesipokemon. Se oli vesipokemon. Minä käytän nyt Moonlightin, koska minä hiilaan. Moonlight esitettiin ensimmäisen kerran vissiin, oliko se nyt on Umbreonin ilmestymisessä Gen 2. Mä en sitten tiedä, oliko muita bokseita käytti Moonlightia. Itseasiassa Odysin suku? Olisiko mitään? Siis ainakin Odysin suku osaa Moonlightin. Sen mä ainakin muistan. En mä sit muuten tiiä. Jospä me annetaan meidän uudelle tulokkaallemme nyt mahdollisuus loistaa, kun hän on nyt tänne kerran tullut, niin mä en oo ikinä demonstroinut vielä sen tehoja, sillä on hyvä HP myöskin. Padam, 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 dam. Rautakympillä on hyvä musiikki. Se esiintyy myös Smashissa remixinä tuossa Pokemon liiga kentässä. Lazy, laiska Liliana, Groudon, Dagroudon has appeared, mutta meillä on tämä palmu tässä, joka vetää siihen Aurora Beamin. Aurora Beam on tähän stabia, niin saadaan sillä
jotain aikaiseksi. Mahtista, että Groudon ei... Vielä pistetään Groudon nukkumaan, meillä on Dark Voidi. Kerrokin minä käytän Dark Voidia, nyt on oikeus tapahtunut. Hiila on sisku, olisi Frostpolmilla kiva, koska se ei ota kovin hyvin nyt hittejä vastaan. Eikä se ei kaksta vuorosta herää, ei ole mahdollista. Early Birdista sillä voi olla mahdollisuus herätä heti ekan vuoron jälkeen. Okei, se on Ghosti. Selvä homma. Selvä kuin Black, Pokemon Black. Voi ei. Joo, ehkä Frostpalm ei ole se ihan maailman nopein tappokone, mikä hoitaa hommat kotiin tässä joukkueessa. Mutta... Mitä me katsomme, mitä hän voi tehdä asialle. Sitä paitsi se on nopea pistämään nukkumaan näitä vastustajia, niin sillä on etunsa. Että se nyt selviää tästä hetken vielä, mutta en tiedä sitten, kun siis Bug ja Ice-tyypin Pokemon on aika paljon heikkouksia. Nelinkertaista superia kiveen, nelinkertaista superia tulee, nelinkertaa... Sitten on heikkoudet vielä lentoon, teräkseen ja sitten fighting on resistattu hitti. Kokeillaan Psychickia. Normaalisti tää käyttäis tämä Executori on siis normaalisti nyt Grasp Psychic Box, joka käyttäis Psychickia pääaseenaan. Mutta nyt sitten taas tois ollut resistattu hitti, mutta me oltais selvitty kyllä ihan kiitettävästi, mutta mä en luota nyt näihin meidän uuden tiimijäsenemme kykyihin selvitä iskuja. Executorilla on nyt toi Aurora Beam ainoa stabina, millä se tekee oikeasti vahinkoa, ja musta tuntuu, että rivalit on tän askeleen päässä. Joten me laitamme vähän järkkää uusiksi. Tai sitten tulee vasta osa loppupäästä tätä routea. Mä oon kyllä hyödyntää tämän taktiikan. Miksi mä luulin, että tätä menee tahdissa tää? Missä on mun Max-repelit? Apua, lagi, älä revi korviani. Lagi repii korvat, suojatkaa korvanne lapset. Otamme hyttysmyrkkyä. Voi ei. Olikin tän askeleen päässä, oli pitänyt hiilata. Mut mulla on nyt kovimmat jäseneni. Hoidetaas tää homma nyt kotiin sitten. Marshall! Me odotan sinun räjähtäviä boksujasi taas ilolla. Mut onneksi sit on 4 boksua, niin katsotaan miten pärjäämme. Clefable! Pam padam pam dadadadadada pam padadam. No niin. Laitamme Strenukkaa. Firefang ei tehoa meihin. Käytä vaan kaikki, mitä olet oppinut, kunhan et räjähdä. Toivottavasti olet oppinut sen, että tuli ei tehoa veteen. Strenukka riittäisi. Kyllä. Sinne meni. Lucario, jäädä sisään. Annetaan ET sit hoitaa 2 loppujäsentä sitten. Horseball, Flash Cannon. Lucario normisti pystyis runnaamaan sitä Nasty Pot setillä. Minä runnoisin ainakin, koska se on tehnyt juttuja. Toi oli superefektiivistä. Drill Runkin pitäisi sitten olla. Kika Impacti. Ei tuo tehnyt mitään. Hyvästi. Ja mulla on oikeus hiilata rivalia vastaan. Bulbasauri tulee, mutta ET hoitaa sen. Reilulle nimissä. Ja ideaali liigaleveli kaikilla olisi 52. Veikkaisin, että se olisi meidän ideaali leveli, millä me lähettäisiin tuhoamaan tätä Pokemon liigaa.
Ba-da-dam. Blast pörnätään tämä sipulisaurus. Mä kutsun aina sitä sipuliksi, koska se on niinkun lähellä sitä. Toki teillä on omat mielipiteenne asioihin ja silleen, mutta... Among Us, tämä on maatyypin Pokemon. Mut en usko, että tuommoinen iso tatti pystyy mihinkään. Jos olisi vetänyt fissure, niin olisin nauranut itseni kuoliaksi. Me käytämme kaiken energiamme. Minä käytän kaiken energian Seed Flareen. Siemen liekki! Tänään syttyy Among Usin synkkään sienekseen. Seed Flare. Siemenen antaa sienen pää limmäiseksi. Mitä mä lauloin? Stringshot. Kuole pois. Et tee minulle mitään edes kritillä. Seed Flare ja Todomeda. Mut mä en saa vaihtaa paras, mä vedän nyt Biancan putkeen. Kiitos, olit kyllä mahtava. Kiitos, sitä samaa. Vaikka et tiennytkään, että... Kiitos. Et sä toppelekaan Biancaa, jos sä tappelit mun kanssa jo silloin. Mutta... Noniin, kerrankin. Me ollaan koettu pitkä seikkailu jo. Kyllä, me ollaan nyt yli kaksi vuotta tehty tätä läpipelota ja... Eiköhän tää olisi nyt jo pikkuhiljaa aikaa saada päätöksen. Nyt tehdään kaikkemme, että päästään loppuun. Hyvää matkaa, Arska. Kiitoksia, arvon herrasmiehet. Marshalia. Päädyttelään muista, mikä sen toisen. Forest. Kiitos Forest ja Marshall kaikesta tästä läpipelusta. Olitte kyllä rivaleita, mutta... Marshalli niistä kaikkein tyhmin tapatti Explosionilla tyyppejä. Ja sitten päästään tattien ihmeelliseen maailmaan, nimittäin täältä tulee heti tatti. Meitä vastaan. Kaikki tapot on nyt merkittäviä, koska haluamme grindata leveleitä. Ja menehtymiset on periaatteessa plussaa tälle tiimille, koska sitten me saatais karkkeen, mutta mä en halua tapahtaa tätä tiimiä, tää on ihan hyvä Tää on tarpeeksi hyvä kukistamaan Pokemon liigan ukkelit. Meillä on coverakea. Jo, eli eri aallonpituukset. Sinne meni tatti. Ja tässä on toinen tatti. Luikunitattinen! Tatteja tulossa. Tämä on Tattilaakso. Tattilanmäessä. Tattilanmäki on tämän jakson nimi, Shellsmash. Nyt lähtee Among Us-viippi, kansalaiset. Se hoitaa homman kotiin ja hydropumppi vetää sen yhdestä alas nyt, koska se laskit defujas. Niinpä niin. Ja tämäkin on tatti. Ei ollutkaan, se oli lietsimaria. Nostaa atakkeja, jos on vähillä helteillä. Tämä on hopea jauhe. Sitä minä en tiedäkään, mitä se tekee. Treenereitä. Victor Rowe, testaan itseni ja olen valmis kiipäämään sen huipulle. Ei kun mekin vetää sen huipulle ensi kerralla. Strong mies Mike. Strong mies Mike. Uimari, rip. Uimari oli siis läpipelun ensimmäisiä boksuja tässä koko juoksussa. Joka toimi sitten starterimme A-pelin korvikkeena ja oli vähän aikaa mukana ja sitten hänkin menehtyi. Mutta harmillista, että kaikki alussa menehtyivät tietämättömyyteeni. Sitten taas tiesinkö mä oikeasti mitä ne on. Tähän on siis complete randomizer, en mä tiedä näistä tyypityksistä mitään. Se menee vaan arvailuksi, mikä tekee tästä haasteesta vielä hankalamman, mutta ihme kyllä minä olen selvitty tänne asti. Iron Headi. Olisi normaalisti ollut rekistillä ihan kova veto. Ja olisi kaatanut Ridleyn, koska Ridley on Rock ja Flying tyyppiä, mutta tässä se on Ghost the Dragon. Rekistiili mä en muista, kun mä en oo napannut sellaista. Ja Masteri on sitten mennyt, niin kuin mä viimeksi sanoin, se menee Reshiramiin. Että jos joku kuolee näistä ukkeleista liigasta, niin sitten Reshiram menee sen pariksi. Duskstone. Se on harmillista, kun meillä ei ole mitään boksuilla se kehittyisi.
mutta onko tässä jotain? Mac Punch. First priority, kuka oppis? Mac Punch. Se oli 6-5. Apua korvani. Mac Punch. Lithos, Ritlev ja Frostpalm. Lithos hyötyy siitä iskusta. Lithos on muutenkin, no, perushidas, mutta siis voisimme käyttää sitä. Olisi pitänyt vaihtaa järjestystä, niin olisi kaikki saanut leveleitä tarpeellisesti, mutta designerit eivät ole sitä mieltä. Pangiras! Pangiras on esiintynyt minun läpipeluissa monesti. Tai siis no ei monesti, vaan ehkä kerran vaan, mutta siis siinä, mut muissa mielessä, niin eihän tää esiintynyt oikein kuin ehkä kerran, niin se oli V2:ssa. Apua. Kuole tähän, ei sitten. Älä omista pursuitteja. Hyvä. Arkki, mikä pari tämä nyt on? Ridley Hackshaw pari menettää pian toisen heilausesinensä, jos minä tyrin. En minä voi tyriä viimeisellä metreillä. Minun uskotaan, että minä voitan tämän juoksun nyt. Minä kykenen voittamaan, ja voitankin. Minä en tullut tänne asti häviämään. Olemme 29 jaksoa talsineet ympäri korpea ja kaiken muiden vaikeiden esteiden yli. Päästäksemme tänne asti. Nyt ei peräännytä. The hell, we ain't backing up. Ja sinä et flinchaa minua. Vedet niskaan, että Tyranitar on kuollut. Noin. Ridley level 4-5. Ja Hackshaw sai tonne. En voi uskoa tätä. En minäkään voi uskoa tätä, että vanhoja muistoja iskee kiinni kuin sikalimppuun. Ei pitänyt katsoa Frostpalmin statsia, vaan piti heittää se tänne eteen. Lithos johtaa joukkoa. Toivottavasti hyttysmyrkky ei loppumaan tässä ennen kuin minä pääsen pois. Kiitos. Tässä on ne pari treenerit ja se on sitten mun puolesta episodi siinä. Että ei ole paljon jäljellä. Scizor. Katsotaan Scizoria vaikka baitilla. Vähän uraskellaan vähän. Se ei maistunut hyvältä. Dark resisti, eli onko myöskin tämä resisti? Ei ollut, joten se on heikko sille. Apua. Sillä on Bulldotse ja mulla on Exkissar. Kumpi on nopeampi? Minä. Tietenkin. Luonnollisesti Scizor menisi Lithoksen yli. Ja Bulldotsella varmaan tappaisi, jos sillä olisi ollut teknikia. Kombasken. Mun muistossa tulipoksut on jääpoksuja, niin kuin tässä lukee Snow Warning. Made Vital Trollsi viisasveto. Grudge. It holds a grudge against my Vital Trolls. Aha. Krutka siis tehoa vasta toisella vuorolla, ja nyt se veti multa kaikki Vital Troll pois. Ei se haittaa. Thanks. I lost all my Vital Trolls due to Grudge. Kun iso kana kettuilee... Kanat ei kettuile, kanat kukkoilee. Kun kanat kukkoilee arskalle, niin lähtee heti arska kylvämään cherryberryjä. Kirsikoita minä lähden kylväämään tämän jälkeen. En. Viimeinen haastaja tässä jaksossa on tämä mies. Olen nyt paljon kouluttajia. Jotenkin aura on sinulla erilainen, koska minä olen erilainen mies. Leisi laiskimusten. Heatran. Musta tuntuu, että meidän seikkailu loppui pitkällä aikavälillä tähän pisteeseen, mutta minäpä en luovuta. Silläkin oli Exkissar. Se on oppinut teemmiä. Täällä on harvinaisen pitkä animaatio tuolla Dark Voidilla, ainakin täällä mitä emulaattorilla kattelee. Vedämme Aurora-säteen.
Mikä se? Vau, wow, se edes tehoa siihen. Eikä tämäkään. Tämä on ilmiselvä ghosti Pokemon. Tuonne se sulkee silmät, miksi Heatran ei sulje silmiään. Exkissorsi eivät tee minun yhtään mitään. Pari psaikikit, niin sit se on jo alta pois. Noin. Lililililil, noin. Ja sit sitä vie, niin se kaatuu sit siitä. Sitten me olemme turvassa, pääsemme Victorille ehjin nahoin. Sitten Totodile. Laiski musta Joulla on. Erikoisia munsuja tiimissä. Minäpä taidan lasauttaa sitä vähän Aurora Beamillä. Magnetrise. Levitoiva pikku krokotilin poikanen. Vacuum Wave. Ja se oli superefektiivistä. Hydro Cannon. Kumpi sattuu? Sinuun sattuu nyt. Vaihdetaan Litfoxeen tämän jälkeen. Ja Frostbomb otti levelin tässä episodissa. Loistavaa. Jäätynyt Palmu Karblast. Litfox, sinä kukistat tämän jakson viimeisen elukan, eläimen, Pokemonin. Olema minä hirveä kielenkäyttäni kanssa. Mahtaako näissä jaksossa enää mitään järkeä, kun en edes tiedä itsekään mitä puhun? No, pidättehän siitä tai ette. Katsomme taikahuone. Taikahuone. Kellutetaan kivi nurin. Tätä kiveä että kellutan nurin. Minä syön tuollaisia Karblastia aamupalaksi. Tiedätkö sitä, arvon Karblast? Litfox syö kaiken maailman kirppuja ja murmeleita ja mussuttajia aamupalaksi täällä baitilla. Ja sä kuulut aamupalaan. Suoraan pienten magikarppien viereen. Noin. Litfoxen aamupalaan kuuluu magikarpit ja Karblastit. Aura tuntui juuri tuollaiselta. Kyllä. Ja tästä eteenpäin sitten on Victory, V-Roadi. Eli me menemme sisään. Ja ensi kerralla näiden porttien läpi kävelee tämän läpipelun suuri sankari Arska. Ison, mahtavaa työtä tehneen tiiminsä kanssa. Jamirotti, E.T., Litfox, Frostbomb, Riddle ja Hackjaw astuvat tästä portteista sisään ensi kerralla. Minä jätän jakson tähän, tehkää niin kuin Outro käskee ja tämä herra päästää minut ensi kerran sitten sisään. Jos ei päästä, niin minä tulen mopolla läpi tästä portista, että heilahtaa. Elikkä se olisi mun puolesta morjens. Nyt analysoimme nämä pylväät, ovatko ne korinttialaisia vai doorialaisia? No hiivatti soikoon. Mitä nämä patsat sitten ovat? Ovatko nämä kenties Spyron patsaita? Spyro, onko sinusta tehty Pokemonin patsas? Vai onko tämä Dragonite? Mitä nämä patsaat on? Argh!